Heipä hei ja tervetuloa 2 novisin mukaan reissulle Vätsärin Reunamille. Tämä reissu toteutettiin elokuussa 2023 ja autojunalla eka siirryttiin Tampereelta Rovaniemelle ja tämän junamatkan aikana huomasin, että olipa sitten unohtanut jättää ne hiilikuitumelat kotiin, joten Rovaniemellä ostettiin sitten 2 puumelaa, joilla mentiin koko reissu, mutta siitä selvittiin ja autolla mentiin Semekurton erotteluaidalle, jätettiin se siihen ja seurattiin moottorikelkkareittiä. Tämä reitin valinta ei ehkä ollut kaikkein viisaisin, oli muutama pikku suoja. Me tietysti oltiin olevinaan niin kokeneita, että ei me mitään soita ohiteta eikä kierrätä, joten mentiin sitten reittä myöten muutamaa suosilmää siinä ja siitä sitten pitikin mennä ilman saappaita ja paljain jaloin mutasena sinne ensimmäiselle lammelle ja siellä oli jo hiukan vaatehuoltoa ja raftiin ilmaa. Sitten mentiin 2 vesistöä siinä yli ja eka yöpyminen oli Solmusjärven rannalla. Oikeastaan koko reissun ajan meillä oli todella hieno keli, viimeistä päivää lukuun ottamatta oli käytännössä helle joka päivä. Yli 25 astetta lämmintä ja ei hyttystä, paarmoja oli aika paljon, mutta se ei menoa haitannut. Ja ensimmäisen hyvin nukutun yön jälkeen pistettiin kimpsut kasaan ja lähdettiin kohti uusia seikkailuja. Joo, mun mielestä kyllä. Nämä saappaat on kyllä aika hyvät, mutta... Joohan ne niinku näissä tasamaastossa niinku ehdottomasti, mut... Niin ja sitten tuossa rantavedessäkin ihan hyvät. Mä en tiedä, rantavedessä melkein paljon jaloin, kun ne on niin helvata liukkaat nämä saappaat. Kyllä mä mieluummin menen ne on liukkailla kivillä, mutta saappaissa tuo vähän suojaa noilla jalallissa. No, ei mulla tullut kuin pari haavaa eilen. Mulle ei saa. Ei mullekaan. Tässä oli Lapin lisää tässä heti. Mulla on niinku semmonen haluttelen jalkoja. Olla koko päivän nyt. Kuka niitä nyt rikkoa haluisi? Mulle ei vielä sillain merkittävästi huomaa. Ainakin kuvittelin sitä. Tai nyt se oli se toinen suunta, kun mä päästin niitä liitoja painoja poispäin. Oi, tästä tulee kuuma, vaikka ei juuri mitään vielä ole tehnytkään. Liukkoista kivistä puheen ollen. Nyt sais kyllä olla ne verkkarit melkein sitten noitten paarvoilla. No ei. Ja sitten sen takia kyllä, että ne rupee hinskaamaan näin saappaamaan. Tulee semmosia jälkeen. Oi paska, se meni ihan 2 kerroin sinne.
Pistetään noin. Se liikkuu tuolta. Se on aika hyvä, vaikka itse sanonkin. Tää tätä reppua hetki. Siinäkin on jumalauti painoa aika paljon. Nyt siihen meni lisää tavaraa. Fuck. Todella liukkaita kiviä. Kiitoksia. Se on vähän kallellaan tonne päin, mutta nyt se on taas niinku kunnolla kiinni. Ei se kyllä. Sitten jos koko laiva kippaa ja paatti kippaa, niin kyllä se sitten tietenkin heijaa siitä. Mutta no, ei mitään. Ei ole ainakaan hetkeä kuulunut. No hei, nää mun hanskat kuivia ollut tänne. Joo. Noniin, ja etappi alkaa. Tuolla niin näyttäisi, että tuolla olisi se toinen järvi, mutta onko se noin lähellä? En tiedä. Tiedustellaan. Siellä on kiviä, täytyy mennä vähän kiertää vähän. Joo. Onko tossa vaan ruoko vai onko siinä kiviä? Tossa mun mielestä liikkuu vesi sillä, että tuossa voisi olla. Niin, tai tässä oikealla. Niin. Joo, siinä on, näeks nyt se tuli näkyviinkin. Ei se oo kyllä kummonenkaan kivi, mutta kyllä me oltais siihen osuttu. No kun täältä tulee kiviä. Jumalauti, komea ranta. Jees. Ei sitä ihan joka päivä hiekkarannalle rantauduta. No vedetään se nyt tähän, mutta otetaan sitten. Kato, tässä se. Kato, tässä se venettiä joskus muinoin on ollutkin. Näkyy vain nämä tommoset luurangot.
Wow. Ei pöllömpi tämäkään. Tosi komea. Jop. Sitten paatti hakemaan. Oi. Nyt näyttää pahalta. Meikä täällä vähän kompassuu, niin se on suoraan sun kurkussa. Ja mä siirsin. Mut toi on onneksi joustavaa, et se ei Niin. ei se välttämättä mukavalta olisi tuntunut, mut selvä, mennään tästä, mutta ei mennä kyllä kauheat vauhtia. Täällä mennään tää yksi puu, minkä mä sain jo melkein silmilleni, kun tallasin tietysti just toi. Mä sanoin, että mennään hiljaa. Heti kun mä pääsin pois, niin mä en kiihdyttää vauhtia. Sitten mä tajusin onneksi heti, mitä mä olin tekemässä. Veikkaan, että aika mukava lähtö tästä. Sitten tulee se sun video, niin siellä on ranta-arvostelu. Tämän rannan Joo, tää on. ominaisuudet. Toi oli 9/10 toi edellinen ja tää on, mitä sä sanoisit, 7 vai 8? 7/10. No joo, tässä on hyvä lähteä, mutta tässä ei ole semmoista hyvää hiekkarantaa ja lomailumahdollisuutta vähän huono. Juu, kyllä. Uimarannaksi vähän kehno. Joo. Ja näyttää, että ei tää Jorpakko ei kauhean äkkiä syvenekään, kun katsoo ton. Ensimmäisen täyden reissupäivän aikana saavutimme Tuulijärven, johon jäimme 2 yöksi, koska paikka oli hieno ja kuten sanottua, keli oli mahtava ja harrastusmahdollisuuksiakin oli.
Linnut ei täällä paljon arastele. Porot senkin edestä. Koitetaan tästä. Ei voi mennä pidemmälle. Two hours later. Jaaha. Kyllä se alkaa näyttää siltä, että pysytään ahve- ja kuhahommissa. Ei oo arvokalat minulle. Kun ei niitä tule. Koko reissulla ei todella tullut tärpin tärppiä. Enkä myöskään kaloja nähnyt, vaikka oli kirkkaat vedet, mutta otetaan tämä ihan täysin omaan piikkiin, että kalapakki oli arvottu vain jotain ja ei ollut minkäänlaista kokemusta näistä alueista. Mutta arska paistoi ja kivaa oli ja maisemat oli hienoja, niin mikäs tässä valittaisi. Sitten kun oltiin 2 päivää lonnittu ja lomailtu Tuulijärven rannalla, niin olikin aika sitten jatkaa matkaa eteenpäin. Ja oli myös aika pistää pitkähiaiset päälle, koska oli sitä arskaa tullut saatua hiukan liikaakin. Tuulijärvi ja Pikku Tuulijärvi on nimensä verosi ja piti pistää rafti kiinni puuhun, ettei se lähtenyt maata kiertävällä. Ja taas mennään. Nyt ei uskallanko sanoa, että nyt ei ole pahin tuuli vai tuleeko se sitten taas Vähän pienempi tää vesi. Nyt se... No. Ja puukko veteen. Onneksi ei ollut syvä. Vätsäridyynit.
Siinä on isommat kalat, mitkä mä oon Vätsärissä näin. Tämähän on syvän. Joo, siitä mä en uskalla kyllä saappasilla enää mennä. Perkele. Me ollaan väärällä puolella jokkea, pitäisi olla toispuoli jokkea. Sinne ei pääs saappailla. Siinä se joki on semmoisen syvemmän uoman tohon. Tähän hiekkaan, että se on tuolla päin. Ai jaa, että pitää mennä veneellä ihan. Joo. Siellä Vätsärin rynkkataksi. Saarijärvi ja Saarijärven venetie edesmennyt ja jossa puussa oli ampiaisen pesä. Mä aiheutin pientä hässäkkää siellä. Ne on vähän hermostuneita nyt. Ei sovi mennä siitä, pitää kiertää vähän. Nyt ne rauhoittu ne kaverit, pitää varoa, ettei toista kertaa sohasen niihin pesä. Kantapääjärven jälkeen olikin enää sitten
muutama ylitys ja oltiin takas siellä järvellä, mistä eka yö vietettiin, eli Sollomusjärvellä. Tähän koko reissuun meni aikaa kutakuinkin noin viikko. Viimeinen päivä mentiin aika pitkää soittoa aamusta iltaan asti, että illalla oltiin siinä Sollomusjärvellä. Ei samassa paikassa, missä oltiin eka yötä, mutta toisella puolella järveä. Ja reissu oli oikein onnistunut ja kuten sanottua, säät oli hyvät. Kalaa ei tullut, mutta ei sille mitään voi. Ja täytyy kyllä sanoa, että aluksi maisemat vaikutti tosi hienoilta ja vaikuttavilta, mutta kun olit tehnyt niitä ylityksiä tarpeeksi monta, niin alkoi olla jo vähän sillä, että kyllähän näitä erämaajärviä on tässä jo nähty. Ehkä se kala olisi siihen auttanut, mutta jätetään jotain ensi kertaankin. Viimeinen mitä tehtiin, palattiin ekalle leiripaikalle ja tehtiin niin sanotusti ympäristöteko. Ollaan tässä paluumatkalla ensimmäisen yön leiripaikalla. Tultiin takas tähän, koska joku pesun kestävä idiootti unohti Prisma-roskiksen tähän. Nyt tulee parempi mieli, ei tule sotkettua luontoa. Yes.